Vierlandia on ainutlaatuinen puutarhakeskus ja puutarha-alan asiantuntijatalo. Sieltä saamme vinkit kauniin pihan perustamiseen, taimien valintaan sekä viihtyisään sisustamiseen. Hyvän ja toimivan pihan perusta on kaiken A ja O. Pohjatöihin kannattaa panostaa vähän aikaa ja vaivaa. Kun perustukset on tehty, saadaan monipuolisilla kivetyksillä pihasta kestävä, helppohoitoinen ja kaunis katsella. Nykyään voi koko pihan rakentaa kivin ja tehdä vaikka trendikkään kivipuutarhan. Pihakivimalleja on hyvin paljon erilaisia, mutta niin voi sanoa, että niin tummat, harmaat kivet tulee aina pitämään sen pintaansa niin kuin eniten myytynä. Että toki niin kuin tänä vuonna esimerkiksi huomannut sen, että punaisia kiviä on mennyt tosi paljon ja tämmöisiä niin sanottuja kareliakiviä, missä on punainen ja musta, tämmöisiä sekoiten värejä. Uusi vanha trendi näkyy vahvasti myös kivirakentamisessa. Asiakkaat rupeavat haluamaan nykyään jotain muutakin kuin se turvallisinta vaihtoehtoa. Eli nyt on esimerkiksi tällä hetkellä patinoituja kiviä on esimerkiksi aina ollut. Niin nyt on tehty tällaisia profiloituja kiviä, mitkä on suoraan tehty patinoidun näköiseksi, vaikka ne on patinoitu. Eli niissä on vähän sellainen niin ajan patinoima pinta, vaikka ne on ihan uusia suoraan valusta tulleita. Tässä on punainen ihan tämmöinen suorakaiteen muotoinen peruskivi autotielle, pihatielle ja käytäviä pystyy tekemään. Oikein semmoinen sanotaan peruskivi, nätti ja helppo latoa ja muutenkin kaunis. Sitten se seuraavana on tämmöinen niin sanottu profiloitu kivi, mistä on tehty niin kuin tämmöinen antiikkisen patinoidun näköinen, vaikka tämä on ihan valettu suoraan tähän muotoon. Eli tässä on pinta, tämmöinen karhe, epätasainen, aaltoileva. Ja erikokoisista kivistä on tehty tämä, niin se vielä tuo lisää semmoista ajan patinaa siihen. Sitten tässä alempana on ihan luonnonkivestä, graniitista tehty pihakivi, mikä on tämmöinen suorakaiteen muotoinen, samantyyppinen kuin tämä punainen käyttötarkoitukseltaan. Eli tämä on ihan luonnonkiveä. Poltettu tämä toinen pinta, mikä tarkoittaa sitä, että siitä on tehty karhea tästä toisesta pinnasta. Sitten tässä vielä ylhäällä on mustaa milanokiveä, mikä on semmoinen ero näihin muihin kiviin tässä, että tämä on 80 milliä paksu, eli tämä kestää sitten kuorma-autoliikenteen ja muun raskaan kaluston. Että on tarkoitettu niin enemmän siihen, että voi ajaa isommallakin autolla ylitte siitä. Liuskekivet ovat pihan ikuisia kaunistajia, joissa osa kiven mineraaleista on litistynyt maankuoren liikkeiden vaikutuksesta. Liuskekiviä käytetään pihoissa ja kulkuväylillä kestävyytensä takia, sekä esteettisesti kaunis luonnonkivi sopii myös verhoiluun niin ulos kuin sisällekin. Liuskekivihan koko ajan niin kuin luonnonkivi, niin sen käyttö lisääntyy jatkuvasti. Et sitä menee enemmissä määrin koko ajan ja onhan liuskiveä on käytetty jo paljon ennen kuin betoni on edes keksitty, että se on ikuinen. Eli siihen nähden, että jos tekee nyt liuskivipihan ja haluaa muuttaa sitä 50 vuoden päästä, niin ei se kivi ole mennyt miksikään päinvastoin. Se on reunat pyöristynyt ja parantunut vaan. Eli tässä on yleisimpiä liuskekiviä, mitä menee. Liuskivissäkin on se vähän, että missä päin aina asuu. Eli yleensä ne tulee mahdollisimman läheltä, eli rahdit vähän vaikuttaa aina, missä päin Suomeen asutaan, niin yleensä siellä on tiettyä liuskekiveä. Mutta tässä on, mitä Suomessa paljon ja meilläkin menee, eli altan liuskekiveä, mikä tulee Norjasta nimensä mukaisesti, on tällaista harmaata, tosi tasapaksua, mistä on helppo tehdä niin tasapaksua, että se jopa vaikuttaa teolliselle. Ja se on ihan kotikosteenkin helppo tehdä palasia siitä, niin kuin tavallaan murtaa osiin se. Ja siinä on tässäkin altan tässä kivessä se, että se on harmaa, mutta se on sateella vihreä. Liuskekivien yleisimmät värisävyt ovat tummanharmaa, harmaa sekä ruosteen ruskea.
Myös joitakin valkoisia liuskeita louhitaan. Vaaleat liuskekivet ovat herkempiä likaantumiselle, mutta tarvittaessa niitä pystytään käsittelemään pinnoitusaineella, joka suojaa kiveä. Koristekivi kruunaa pihan. Niitä voi käyttää istutusten juurille, kivetyksiin, puiden ja nurmikon koristeeksi tai niitä rajaamaan. Niillä voit myös loihtia pelkistetyn japanilaisen puutarhan esimerkiksi. Vain mielikuvitus on rajana. Tässä on muutamia esimerkkejä koristekivistä. Eli nämä laitellut eriväriset koristekivet, mitä tässä on, niin nämä tulee Keski-Euroopasta. Ja osa näistä on niin sanotusti työstettyjä, eli Tässä on esimerkiksi jokikive. Eli se ero näissä, kädellä tuntee näissä, että nämä on veden hiomia. Eli nämä on ihan sileitä, pyöreitä. Ja sitten taas esimerkiksi nämä kaksi tässä, niin nämä on taas rummutettu. Eli näissä on tämmöinen hivenen karheen pinnan tuntee. Mutta sinänsä pyöreitä kyllä. Muutamia mielenkiintoisia uutuuksia kivimaailmastakin löytyy. Laava on yksi suosittu sisustuskivi, niin veden alla kuin päälläkin. Eli tätä laavaa voi käyttää periaatteessa vähän samalla tavalla kuin koristekiviä. Siis laittaa koristekivien sekaan, paljon laitetaan niin tämmöisiä yksittäisiä laavoja sinne tänne. Ja esimerkiksi viherkasvien, siis sanotaanko, no viherkasvien seassa periaatteessa näyttää tosi hyvältä siellä, varsinkin mustat laavan palaset. Ja akvaarioharrastajat ostaa tosi paljon näitä. Siis laava on helppo hajottaa, että tämä on suhteellisen kevyttä, että ei paljon paina, että tämä aika hyvin hajoaa, jos tähän vaikka lekalla lyö, niin menee aika hyvin palasiksi. Ei välttämättä nätiksi palasiksi, mutta palasiksi kuitenkin. Että. Siis ei, jos ei tätä ala väkivaltaisesti kohtelee, niin kyllä tämä kestää täällä siis Suomen luonnossa, ettei lumia jää ja mikään ei sitä niin kuin murenna eikä hajota. Että kestää kyllä sen. Toiselle tarpeeton on toiselle aarre. Näin on myös jätelasin kanssa. Jätelasi on upea sisustuselementti niin sisälle kuin uloskin. Varsinkin suihkulähteessä se pääsee oikeuksiinsa veden ja valon kaverina. Jos taas halajaa pihansa palan pohjoisen karua kauneutta, löytyy siihen oma tulokkaansa. Tässä on tämmöinen niin sanottu erikoistuote, eli Suomen Lapista niin sanottu rakkakivi, eli missä kasvaa tämmöistä rakkasammalta. Eli mitä käytetään. Jotkut käyttää sitä askelkivenä, jotkut tekee siitä semmoista matalaa kukkapenkin muuria. Esimerkkikohde pihassa on käytetty monipuolisesti kiveä tuomaan pihan käytännöllisyyttä ja luomaan siitä esteettisesti kaunis. Pihasta on tehty hyvin helppohoitoinen kivien ja kasvien avulla. Yläpihan pihakivenä toimii Veronan profiloitu ja patinoitu pihakivi, joka on hyvin kaunis ja elävän näköinen monisävyisyytensä ansiosta. Kasvien juurella on käytetty koristeeksi kauniin punaista tiilimurskaa. Tiilimurska ei itsessään estä rikkaruhoja kasvamasta ja apuna käytetäänkin kangasmattoa murskeen alla. Portaat on tehty graniittireuna kivestä ja vallikiviin on upotettu valot. Talon sokkelin sekä suihkulähteen ympärille on käytetty polymeerisaumausta. Polymeerisaumaus on parempi vaihtoehto moniin kohteisiin, varsinkin luonnonkiville, kuin perinteinen betoni. Polymeeri on betonin kaltaista, mutta elastisempaa, joten halkeamilta vältytään. Polymeerisaumaus pitää myös rikkaruohot poissa kivetysten väleistä. Taloa kiertämään on rakennettu jykevä tiilimuuri. Mustan ja okran sekoituksesta syntyi vaahtera. Tiili on Viherlandian omaa mallistoa.